Moi Iines. Hei, sä oot siellä verkossa. Mistä siellä tänään kuhistaa? No, Sipilästä ja Perustulosta, Haavistosta ja Persusta. Aivan. Näihin meidän rakkaiden kilpailijoidemme kuhinaan ajattelin minäkin tällä kertaa laittaa lusikkani. Keskusta on vuosia vaatinut tähän maahan perustuloa. On aivan erinomainen juttu, että ne on ruvennut nyt miettimään, että mitä ne sillä vaatimuksella oikein tarkoittaa. Tässä Pertti Salolainen, täällä Lontoon. Hei, tämä on mun show. Ai, tämä oli sun. Joo, hyvää viikonloppua. Hyvää jatkoa. No niin, pääministeri Sipilä sanoi Keskuskauppakamarin paneelissa, että eihän perustulo voi sitä tarkoittaa, että sen saa tuommoiset hyvätuloiset työssäkäyvät ihmiset. Ja kyllä kai työttömältä pitää edellyttää, että hän on työmarkkinoiden käytettävissä. Ja opiskelijalta edellyttää, että hän on vastaavasti valmis opiskelemaan. Hei, haloo, pääministeri Sipilä. Sori vaan. Perustulo tarkoittaa juuri sitä, että se maksetaan kaikille. Siis kaikille. Ja se tarkoittaa juuri sitä, että se on täysin vastikkeeton. Eli työttömältä ei vaadita, että hän ottaa työpaikan vastaan. Ja opiskelijalta ei vaadita, että on valmis opiskelemaan. Ja tämä itse asiassa onkin se syy, miksi kokoomus ei perustuloa kannata. Se tulee liian kalliiksi ja siinä ei ole riittävästi järkeä. Nyt keskustan muut johtohenkilöt, kuten Annika Saarikko, Katri Kulmuni, on selitelleet, että mitä se keskusta oikeastaan tarkoittaa ja mitä se ei tarkoita. Musta tuntuu siltä, että keskusta yrittää tässä istua vähän niin kuin kahdella pallilla samaan aikaan. Yhtäältä ne haluaa pitää kiinni tästä perustulon käsitteestä, koska käsitteenä se on hyvin suosittu ja ihmiset tuntuu tykkäävän siitä. Ja toisaalta itse asiassa ne tarkoittaa suunnilleen samaa kuin kokoomus, eli että sitä ei anneta tietystikään tätä sosiaaliturvaa kaikille. Ja totta kai työttömältä pitää voida edellyttää työpaikan vastaanottamista, jos semmoinen on tarjolla. Ja opiskelijalta pitää voida edellyttää sitä, että hän opiskelee. Tervetuloa keskusta pääministeri Sipilän johdolla kokoomuksen linjoille tässä asiassa. No sitten tämä Pekka Haavisto. Aamulla kerrottiin, että Haavisto on Maaseudun tulevaisuuden haastattelussa lähtenyt siitä, ettei hän sulje pois hallitusyhteistyötä perussuomalaisten kanssa. No iltapäivällä Haavisto sen jälkeen, kun muut puoluekaverit hyppi seinille, niin iltapäivällä Haavisto kertoi, että kyllä hän sulkeekin pois hallitusyhteistyön perussuomalaisten kanssa. No kello on nyt noin 4 ja mä en ihan tarkkaan tiedä, mitä mieltä Pekka tällä hetkellä on. Mutta luulen, että ehkä Pekan mielessä väikkyi tällainen Italian malli. Siellähän on Pohjoinen liitto, joka on tämmöinen maahanmuuttovihamielinen puolue yhtäältä, ja sitten tämmöinen vihervasemmistopopulistinen viiden tähden liike toisaalta samassa hallituksessa. Ja hyvin tuntuu sujuvan, kaikkea lupaillaan kansalle, mitä ei voida pitää. Ehkä Pekka ajatteli jotain tällaista hallitusta myös Suomeen, mutta jos semmoinen Suomeen tulisi, niin ei sinne kyllä tolkun ihmiset mahtuisikaan. Tää tällä kertaa. Moi!